Ja tässä järjestetään 500 metriä. Ja nyt tosiaan maali sitten myöskin siirtyy noiden pikalattujen jälkeen tähän oikealle paikalle. Ja tämä on B-erä, joka itse asiassa kyseessä. Seipäänsä toinen kierros oli väistö myöskin. Saa laittaa B-erä. On tulossa ensimmäisen 100 metrinensä. Stadionin kello myöskin tuolla suurella taululla seuraa tätä juoksua. Thank you.